Vedä sä helvetin alikas sun narukaulasen, hyppä kaivoon! Oletko hiljaa siellä senkin makaama? Minulla on hirmuinen rakula. Ei ne lapset pelänneet minua ollenkaan. Nauroivat vain ja yksi sanoi punkkariksi. Minulle tulee tänne 2 lehteä. Tämä toinen on nimeltään ja tämä toinen on Möllimetsän Sanomat. On montaa eri sorttia. Niistä löytyy vaaleanahkaista ja tummanahkaista ja takkutokkaista. Jos yksinäinen on sinun olosi, jos seksi kääksi tunnet olosi, silloin ei kannata liittyä kerhoon tää. Kelasta tuli tällainen kirja. Tässä lukee, että hei Lölli, haista paska, toivoo kellat kautta likaisten varpaisten. Tuossa puun oksassahan on linnun paska. Vai. Kautta likaisten palli, minun vittuun ihan palat! Kautta likaisten naisten pikkupillut ovat kevytmielistä joukkoa. Ne eivät ollenkaan välitä linnista, niin kuin esimerkiksi pikkulinnut. Joskus minä ajattelen, että pitäisi perustaa sellainen seksikerho. Sen nimi olisi Perkerho, ry. Tarkoittaa, että pannaan perseeseen. Möllimetsän saunakomitea tiedottaa, että teidän pakollinen päivänne on tänään. Pitää ottaa mukaan omat vehkeet. Ropsutellaan. Siitä tulee vitun hyvä olla. Sopisiko, että otettaisiin pienet, sellaiset lempeät? No, anna nyt tulla, mutta älä roiski mihin sattuu. Älä nyt liikaa innosta, pöllyn henki. Korvia alkaa jo kuumottaa. Kautta likaisten naisten röllirupeetaja on voittanut röllien suuseksi kilpailun. Fenkinkin kilpailun säännössä sanotaan ihan selvästi, että se viimevuotisen kilpailun voikin minä itse. Tänä vuonna minä pukutankin toisia röllejä oikein kunnolla. Käytän ainoastaan rehellisiä keinoja. Minä olen piirtänyt pilluista tällaisen hienon kakan. Pillu on sellainen merkillinen paperi, jossa metsät näkyvät ikään kuin katsottuna. Nerokasta sanon minä. Omia perheitä ei kannata piirtää karttaan, koska kävisi sellainen vilske kartalla, että menisi vituksi koko papska. Tuo tarkoittaa, että minulla on kuoppa. Tämä kuoppa täytyy poistaa, etten putoa siihen uudestaan. Nuuskijat kuulemma nuuskivat ilman kuoppaa. No siinä nyt ei ole mitään järkeä. Voi korjuuksien korjuus. Sitä on taas koko viikko ryypätty ja kaikki työttömyyskorvaukset vedetty lärviin. Mikä siellä oikein? On se kumma, kun alkaa kankkusessakin perseestä pukkomaan kiviä. Ei helvettiläinen, sano minä, eikä pillusta potrettia. Mitähän sitä on perkele taas tullut oikein tehnyt? Jeinatonttu saatana kehtää lähetellä minulle jotain elatusmaksuja. Minä sille vielä näytän, kunhan tästä ensin vedetään sellaiset käännit, jotta oppii olemaan näin.
Hyvin tämä röllikohelta ja Ponu kyllä potki. Minä pistän koko röllimetsän niin katolleen, että ei ole ennen nähty. Perkele vahtimestari ei päästänyt sisään minua baariin, niin minä vedän sitä saatanan kullin imiä vielä turpaan. Minä olen röllimetsän vahvin rölliä. Otin röllikoheltajalta velaksi piriä ja nyt alkaa homma jo loistaa. Voi olla, että en kerkeä maksamaan takaisin. On sen verran hyvä meininki nyt päällä. Nyt minä lähden rähjäämään sille Tiina Tontulle. Ei perkeleen akka rupea minulle vittuilemaan. Nyt soitetaan taksi. Haloo, Röllimetsässä röllipuhelimessa. Onko taksi? Hyvä tähän röllimetsän tielle. Kiitos. Että pitihän taas. No, ensi viikolla uudestaan.